Mehtäratiosta päivää. Puhutaan hetki riistatiheikkyystä. Tässä edessä on yhdenlainen tiheikkö. Täällä on monta nimeä. Nykyään puhutaan ehkä enemmän suojatiheikköistä. Silloin kun minä olen tehnyt ensimmäiset riistatiheiköt, puhuttiin nimenomaan näistä. Itse tykkään käyttää sitä nimitystä. Taisi olla 2018, jolloin tein ensimmäistä riistatiheikköni. Ja minun tietojen mukaan näitä on tehty metsätaloudessa noin 10 vuotta. Ja nykyään se on aika vakiintunut käytäntö taimikonhoitotyömailla. Se miksi näitä tehdään, näitä tiheiköitä. No yksi syy siihen on metsäsertifikaatit. Ne vaatii, että otetaan luonnon monimuotoisuus huomioon. Ja nimenomaan tämän takia näitä tehdäänkin, että saadaan luontoon vaihtelua, erilaisia elinympäristöjä. Jos katsotaan tätä tiheikköä tarkemmin, tässä löytyy kaikkia 3 pääpuulajia. Mäntyä, koivua ja kuusta. Sitten löytyy myös koko vaihtelu ja kerroksellisuutta. Eli on myös pieniä taimia. Varpukasvillisuutta olisi myös hyvä löytyä tiheiköstä. Mutta tästä nyt ei löydy, kun tää on niin tiheä paikka. Sitten lähinnä on näitä tuoreen kankaan ruohoja. Tuolla kenttäkerroksessa metsäalvejuurta ja metsäkortetta. Tää itse asiassa metsäimaretta, ei metsäkortetta löydy ollenkaan. Mutta siitä on vielä yksi näkökohta, miksi mä jätin tämän tiheikön tähän. Eli tässä on tää veden läsnäolo. Tässä kulkee metsäoja. Ja yleensä nämä ojan pientareet on aika tiheitä kohtia. Eli tässä on ihan mainio paikka jättää tiheikkä. Ja tämän veden takia tähän syntyy tietynlainen kostea ilmasto. Ja kun tätä puuta on niin paljon, se varjostaa. Ja nimenomaan tää saa kosteampia ilmastoa aikaan. Tietyt hyönteiset ja kasvit vaatii juuri tämmöisiä olosuhteita. Eli näin saadaan luotua riistatiheikköjen avulla pienimuotoisia erityisiä elinympäristöjä. Ja sitten jos vielä katsotaan tätä ympäristöä muuten, niin jos raivaja raivaisi tämän ojanvarren normaalisti, niin tämä olisi aika työläs tehdä. Eli kun osaa sijoittaa nämä tiheiköt oikeaan kohtiin, niin raivaja myös säästää itseään.